No niin, oikein mahtavaa päivää ja tervetuloa taas katsomaan uutta videota. Tämä olisi tosiaan mun ja Nestorin tuloskierroksesta kakkososa. Ja jos et ole nähnyt ensimmäistä osaa, käykää ehdottomasti katsomassa se. Mä laitan johonkin tänne sen linkin, niin voitte sieltä suoraan painaa, jos ette ole vielä tosiaan sitä kattonut ja päästä suoraan sitten sen videoon. Ja kyllä crazy setti on tulossa, että tässä kakkososassa varsinkin. Joten eiköhän lähdetä suoraan katsomaan, miten pojilla menee ja mihin tuloksiin sitten loppujen lopuksi päädytään viimeisen väylän jälkeen. Ja tuleeko uutta rataennätystä kenties? En tiedä. No, sen näette kohta, joten eikä lähdetä suoraan vaan heittojen pari. Ei kilahtanut. Ei kilahtanut. On hyvä. Siellä me ollaan taas vierekkäin. Siellä nostolla ja meitsikin nostelee tosta. Noi. Kiva saada taas böröä. Oh. Kyllä. Osu se kello. Hui, melkein korri. Mikä jätkä? Tuommoisen sormenpaksu se kuuse. Saatana. Can you make me feel like a rebel? I will not give you a reason to destroy me more and more again. And again. Come on! Score check. 18 väärää pelattu. Joo, äijä miinus 15, mä miinus 4. No, meitsi otti vähän pari tuplat ja yhden bogin, niin sieltä sit vähän takapakkia, mut muuten ihan hyvä kiessi ollu. Äijällä nyt ainakin ihan. Semmonen perus hyvä sulle. Vanhan puolen toisiksi yka väylä. Pikku taikeri. Pieni. Eikö se siellä ole? Mitä? Sieltä tuli jotain janttereita vaan. Tää on maltallinen. Very, very nice. Rentoa ja kivaa. Meitsi nostaa tosta. Neljäs. Kyllä, taas se sitä lähtee. Vanhan puolen vika väylä. Näin on. 21. Suoraan. Pikku käsi. Oletko heittänyt holaria tähän? En ole. Meitsi on. Melkein joo. Niin. Lähellä on monta kertaa käynyt. Ottaa vaan sinne. Lähellä kippoa. Oli. Tässä olisi tämmönen joku 18-70 metriä. Joku sellainen. Can you make me feel?
see. Ja. Ekat strokeit mä hukkuun. Ekat strokeit, sitä piti sanoa. Sä oot honorikki. Joo. MD1, D-line, luottolätty. On. Nyt ollaan uudelle puolelle saavuttu, vailla 2-2, paljon äijällä tulos. 7 tosta alle. Joo, ja meitsillä oli 7 alle taisi olla, joo. Solidi. Että ihan solidi. Kahden tuplabogin ja yhden bogin jälkeen aika hyvä rundi meitsillä toi vanha puoli. Ja mulla on 4 paaria. Niin. Että äijä vetää sun perussettiä. Nyt sä voisit heittää. Katsotaan. Pidä. Sieltä läpi. Eikä toi ihan jossain putilo. Oi. Meinas tulla highlightia videolla. Slicea melkein. Come on. Isäntä. Öllä 24-143 metriä avaus jonnekin tonne mutkaan ja kyllä. Sieltä lähäriä. Nyt ei kyllä mitään haju missä. Se on keskellä sweet spotia. Melkein. Mä sairaan lähden. Hyvä, varmaan ei. Ja birdia. Pore väärä taas. Joo, ja eka heitto pitäis saa noille. 80 metriä suoraan. Kyllä. Kääntyy 90. Joo, tommonen mettäpilli. That's looked very nice. Let's keep it. No, Sveitsissä. Se on vielä paikoilla. On se ihan pelipaikoilla. On tatsi. Slice. Slice.
vaihdaa. Täältä löytyy meitsin lähäri. Ehkä elämäni touchen heitto. Börö. I fell, be lost, to your war, shot me dead, I was lost, and said, to the voices in my head, can I get up again, and can I get up to another time, what the fool must be, part of it. Mene. Ei. Come on. Mene. Menisikö nää slaissit joskus? Nee. Sitten score checkia. Meitsi miinus 10 ja Nepa 21 alle. Nee. Solid. Solid. Meitsillä ei ehkä niin solid, että tässä on ihan ennätys vauhissa. Jää ehkä vähän. Niin, sulla olisi semmonen, no yhden parannus voisit vielä. Mahdollisesti. Niin, mahdollisesti. No, tästä kumminkin lähdetään heittämään. Ehdottomasti radan vaikein väylä. 190 metriä tommonen doglegi tuolla. Aha. Hyvä. Ternillä. Keskellä väylää. Keskellä väylää. Tuolla on kori, siellä on meidän Nestori. Ei! Se olisi ollut ihan täydellinen ilman oksia. Kori. Get in. Oi! Come on, mikä slice, nyt pistä tohon. Come on! Get in. Oi! Come on, mikä slice, nyt pistä tohon. Tässä meikäläisen lähäri ja nostellaan siitä ilmaiset paarit. Yes. Sitten olisi väylä 29. Semmonen little hysse. Bien hysse. Mandohan tuolta löytyy tosiaan. Missä on nyt siltä? Joo.
Ei. Tää ei oo kaimalla väylä. Siis niinku ei oo tolle äijälle mitään. Tuosta tuota kaiman ja millistä nosto. Come on. Tosiaan Nestori, äijähän sai sponsorin vasta vähän aikaa sitten. Disc Golf Hell. Sama sinne. Mistä meikäläinenkin sai yhteistyötä nyt. Eli shoutoutit edelleen sinne timpalle vaan sinne. Niin. Vai mitä? Kyllä. Kyllä. Eli 100 metrinen pilli ja Disc Golf Hellin sponsoroima väylä. Minne? Mettään. Let's go. Mene. Hyvä oli. Toinen menee aina. Toiseksi vika väylä. 182 metriä suoraan. Sivuilla auto. Nuuritsit on käyty vetää. Tää on mennyt auttia jo. Rollaria lähdettiin hakemaan. Ehkä. Ja viimeistä väylää viedään 160 metriä tonne hysse alamäkeen. Vähän. Kotka tilattu. On nyt aika helvettiin hyvää linjaa. Oo. Jumalaa. Tuleeko kotka? Päivän viimeinen putti. Meikäläinen nostelee ja noin tasoihin meitsi ennätyksen kanssa. 25 alle. Joo. Okei. Okay. Eihän tässä molemmille ihan kohtalaiset rundit. Joo. Tää voi vielä täältä näyttää. Joo. Korekaardit. Näytä ihmeessä. Mulle tuli väylä ja sirkkeli yksi. Kori. Eerolle kanssa väylä ja sirkkeli yksi. Keskimmäinen. Loppueta kierros. Siinä on 25 alle ja 11 alle. Siinä on. Joo. Siinä on statsit. Siinä on menty kovaa. Ah. Joo. Hyvät rundit. Joo. Onko vielä muuta sanottavaa rundeista?
Uusi rataennätys ja uusi oma enkka. Joo, mulla taas ohi oma ennätyksenko. Ihan ok. Ihan ok, joo. No niin, tää oli tällainen video tällä kertaa. Nestorin kanssa käytiin heittää pien ihan jepa kiessit. Peruskiessi, siekkelissä. No äijälle perus, meitsille ehkä vähän sellainen ei niin perus. Joo. Hyvät kierrokset. Hyvät kierrokset, otetaan sille, pistä tohon. Jees. No eihän siinä, tilatkaa kanava, tonni on kohta täynnä ja en tiedä onko jo tota täynnä, kun tää on tullut ulos, koska nää tuupataan sitten YouTubeen kahdessa osassa. Koska ei 3-2 vitti nyt ihan yhteen osaan heittää, tulee niin pitkä video ja sitä rataa, niin tykätkää videosta ja kommentoikaa ja me nähdään seuraavassa videossa. Se on morjes, nähdään sitten kiekkoarvonnan parissa.